jälleen hauska päivä tiedossa. Voi pojat, on elämä tuntunut hyvältä sen jälkeen, kun sai muuttaa Jyväskylään. Täällä on kaikkia. Saa rakkaan tyttöystävän kanssa asua yhdessä saman katon alla. Opiskelut, skuloa, videoiden tekeminen ei koskaan maistunut näin makeilta. Ja kaikki mun rakkaat ystävänikin on täällä. Mikä voisi olla parempaa? Mä en kaipaa mitään, mikä on jäänyt taakse. Tai on oikeastaan yksi asia, mitä mä kaipaan. Mä kaipaan Samia. Mä tekisin mitä vaan, jotta saisi vielä kerran sekoittaa sulle Rubikin kuution. How can I reach you when you shut me out? While I'm still inside. You know I love you and I have no doubt. Tiesithän sä, että mä kiikuin tarkoituksella sun kanssa samaa tahtia. Kumpa voisimme pelata taas kaksin peliä leivän paahtimella? Kautta likaisten varpaitten! Hei! Mee pesulle! Oi Sami, ei sun varpaat ollut oikeesti likaset. I could help you hold your demons down while you drive. En mä ehtinyt oikeesti mitään eeppisillä trailereilla. Mä halusin vaan juosta sun kanssa kahden. Robert, rakastiko Sami mua ikinä? Rakastako Sami mua nytte? Mitä jos mä enää koskaan näe Samia? Täältäkö tuntuu olla siinä? Mitä Sami tekisi, jos näkis mut nyt? Ei tekis! Se oli ehkä sun huono päivä, vaan se oli samalla mun paras päivä. Olihan sentään sun kanssa. Ees ilmavaivat ei ollut huono asia sun seurassa. Sami, mä en ollut valmis tähän. Miten mä sua kaipaankaan? Oisko sun pitänyt laittaa viestiä sille Samille? Laittaa viestiä? Auttaako se? Aivan. Miten mä en tullut ajatelleeksi? Mä voin laittaa Samille viestiä! Ei sitä tiedä, vaikka Sami haluaisi tulla joskus käymäänkin täällä! Sami! Sami! Sami vastas mulle! Se huuta kenties! YKKA!